Kaksilla iltapäivää. Paperityöntekijöiden uusi palkkaratkaisu on saatu valmiiksi. Tuloratkaisun ulkopuolelle jääneet SAK:lainen paperiliitto ja Metsäteollisuuden työnantajaliitto ovat saaneet neuvottelutuloksen aikaan. Sopimusesitys on parhaillaan paperiliiton valtuustossa, joka odotetaan hyväksyvän sen. Ratkaisu on tarkoitus allekirjoittaa vielä illalla. Sopimus on kaksivuotinen. Sen tarkasta sisällöstä ei ole vielä tietoa. Paperiteollisuuden ratkaisun vauhdittanee muiden alojen neuvotteluja. Suomalaisten pörssiyhtiöiden tuloskehitys on heikentynyt selvästi viime vuonna. Liiketoiminnan tehokkuudesta kertova tulos putosi lähes 4% edellisestä vuodesta. Ja jos myyntivoitot lasketaan mukaan, pörssiyhtiöiden tulokset romahtivat keskimäärin lähes 40% edellisvuodesta. Tänä vuonna tulosten ennustetaan hieman parantua. Ulkopoliittisen instituutin johtaja Paavo Lipponen sanoi, että Suomen kannattaisi miettiä EU-jäsenyyden etuja. Lipposen mielestä Pohjoismaiden pitäisi mennä koko voimallaan vaikuttamaan Euroopan sisämarkkinoihin, jos työn alla oleva 18 maan EES-sopimus ei onnistu. Tällä viikolla eduskunnassa alkaa laaja yhdentymiskeskustelu hallituksen selonteosta, joka julkistetaan ensi yönä. Helsingin kaupunki selvittää mahdollisuutta toimittaa käytettyjä jäteveden puhdistamoita Baltiaan. Kaupungilta vapautuu 5 toimintakuntoista jätevedenpuhdistamoa, kun uusi Viikin rakennettava keskuspuhdistamo otetaan käyttöön vuosikymmenen puolivälin mennessä. Käytetyille puhdistamoille ei ole markkinoita kotimaassa eikä muissa Pohjoismaissa. Sen sijaan etenkin virolaiset ovat ilmoittaneet Helsingin kaupungille olevansa kiinnostuneita vapautuvien puhdistamoiden saamisesta Viroon. Ja ulkomaan uudistus. Neuvostojohtaja Mihail Gorbatšov on luonnehtinut Liettuan itsenäistymispäätöstä älyttäväksi. Puhuessaan tänä aamuna kansanedustajien kongressille Gorbatšov sanoi päätöksen vaikuttavan paitsi Liettuan koko neuvostotasavallan etuihin ja kohtaloon. Gorbatšovin mukaan parlamentin komissio ja maan hallitus ryhtyvät tutkimaan Liettuan päätöstä. Puolueen konservatiivista siipeä edustavan Igor Likatšovin mukaan tilannetta ei kuitenkaan ratkaista voimakeinoin. Unkarin ulkoministeriön mukaan Unkari on periaatteessa valmis tunnustamaan Liettuan itsenäisyyden. Liettuan naapurin Puolan hallitus puolestaan käsittelee asiaa vielä tänään. Pääministeri Harri Holkeri kertoi radiouutisille aamulla, että Suomi ottaa kantaa Liettuan valtiolliseen itsenäisyyteen vasta kun Neuvostoliitto ja Liettua ovat sopineet asiasta. Holkerin mukaan Liettuan on ensin pyydettävä Suomelta tunnustamista. TV-uutisille Holkeri ilmoitti, ettei hänellä ole mitään lisättävää kommenttiinsa. Myöskään ulkoministeri Pertti Paasio ei halunnut ottaa tänään asiaan kantaa. Neuvostoliiton kansanedustajien kongressi käsittelee tänään lakiehdotusta uuden laajavaltuuksisen presidentin viran luomisesta. Jos laki presidentin valtaoikeuksista hyväksytään vielä tänään, voitaisiin presidentti valita jo huomenna. Lakiehdotuksen hyväksymiseen tarvitaan 2/3 enemmistö kansanedustajista. Kansanedustajien kongressi keskustelee myös kommunistisen puolueen valta-aseman poistamisesta. Neuvostoliitto on aloittanut joukkojensa kotiuttamisen Unkarista. Vetäytymistä oli seuraamassa myös mielenosoittajia, joiden kylteissä sotilaita kehotettiin kiirehtimään. Unkarin ja Neuvostoliiton edustajat sopivat 2 päivää sitten joukkojen vetämisestä kokonaan pois ensi vuoden kesäkuun mennessä. Afrikan kansalliskongressin ANC:n johtaja Nelson Mandela on aloittanut Ruotsin vierailunsa. Mandela tapaa vierailunsa aikana Ruotsin korkeinta johtoa. Myös Pohjoismaiden ulkoministerit on kutsuttu tapaamaan Mandelaa Tukholmaan. Suomesta on kuitenkin jo ilmoitettu, että ulkoministeri Pertti Paasio ei ehdi tavata Mandelaa. Vierailu on ensimmäinen, minkä Mandela tekee vapauttamisensa jälkeen Afrikan ulkopuolella. Ja säätiedotus lupaa koko maahan huomenna aurinkoista. Päivän ylilämpötila on Etelä-Suomessa 0-3 asteeseen, Keski-Suomessa -3-7 sekä Pohjois-Suomessa -7 ja -12 asteen väliin. Ja kovan tuulen varoitus pohjoisen ja luoteen välistä tuulta 14 metriä sekunnissa. Uutisia 6:30. Näkemiin. Tiedän, että on yö, kun saavut kotiisi pimeään. Yksinäisyys lyö sanomatta nimeään. Kun luet kirjeeni, kaiun kuulet, tahrat näet, joita sateeksi luulet. Kuljen ulkona valossa, kasvoillani voin tuntea tuulen. Ei sitä tuntunut talossa,
varttuneen. Imin sut kuiviin, tarttui mun huiviin. Tuoksusi, teit saman minulle. Juoksusi, annan anteeksi sinulle. Vai taano ja paperilla äläsi suutu, ei niistä asia, miksikään muutu. Ei se, että meillä oli retkelle, eikä se, että meillä oli hetkelle. Moi tuuli kylmästi, kuti taas selkäs eteenpäin työntä. Mä siis pelkäällä huoli siitä, sillä meillä oli hetkelle. Vai taano ja paperilla ääsi suutu, ei niistä. Sinä lähdit pois, minä katselin pari kertaa.